paljon tervetuloa jälleen uuden videon pariin. Tässä videossa mä näytän, mitä mä syön päivässä 16-vuotiaana urheilijana. Okei, kello noin 7. Heräsin tässä justiin. Varmaan tosta sitten aamupalaa syömään. No niin, eli sehän alkoi sitten oikein mahtavasti. Eli unohdin tosiaan ottaa videon tosta, joten tässä on kuitenkin kuva tosta mun aamupalasta. Ja siitä nopea feedcheck ennen sulle lähtöä. Okei, kello on vähän yli 7:30 ja lähden nyt polkeen kohti salia. Tänään vuorossa rintapäivä. Oikein mukavasti päässyt toi painokin laskemaan ja alan oikeastaan olla aika lailla siinä, mihinkä nyt on tavoitellut sitä painoa saada. Ja ekana liikkeenä totta kai kuningasliike, eli penkkipunnerus. Tällä hetkellä siinä 72,5 menee noin 4-16. Tosiaan lähellekään kaikki liikkeet kuvannut, mitä tein tuolla salilla, mutta tässä on nyt osa niistä. Ja tässä esimerkiksi tällainen takaolkapääliike, mitä mä oon tykännyt tehdä tässä viime aikoina. Sitten tää rintapressi kans tuolla Freshin salilla on oikeesti tosi hyvä mun mielestä. Pitäis kyllä se kamera oikeesti ostaa, mutta ei tässä mun puhelimessa silleen niin kauhean huono laatua, mutta paitsi tää etukamerit on kyllä vähän shady, mutta suurin ongelma on se, että ei tässä riitä tilaa, mun pitää koko ajan poistaa ne vaan nyt videot, mitä mä oon kuvannut tässä puhelimella. Vähän ärsyttävää. Siis en kyllä tiedä, voiko olla parempaa kuin rintapäivä ja tyhjä sali. Niinku, tää on ihan unelma. Sitten vielä treenin loppuun ojentajia ja tein kyllä myös vähän hauista, pakko myöntää. Tosiaan työntekijän päivä on kuitenkin pakko tehdä pari settiä hauista, niin joka treenin loppuun melkein teen. Ei siinä, nyt vähän uima. Ja siitä sitten vielä pakolliset poset. Nyt tulin uimasta. En viittinyt siellä rannalla, kun vaikka oli niin paljon porukkaa, mutta kyllä toi virkistää aina joka kerta, kun käy näin aamusta uimassa. Kello on nyt 10. Nyt alkaa oikeasti se kunnon duuni, eli edittiä vaan kovasti. Vaikka on tässä vähän enemmän ehkä lomalla tällä hetkellä, niin okei, tässä editoinnin lomassa niin yksi vissy. Okei, tosta editoinnista ei nyt kauheasti tullut mitään, mutta mä sain käsikirjoitettua 2 videoa. Ne tulee olemaan elinpäivän kuten Lionel Messi, jonka mä teen varmaan ekana, ja sitten elinpäivän kuten Max Verstappen. Mun mielestä ne on tosi mielenkiintoisia katsoa nuo elinpäivän kuten videot, joten mä ajattelin itekin nyt kokeilla tehdä pari semmoista videoa. Nyt alkaa olemaan sen verran nälkä, että pakko mennä varmaan syömään jotain, kun en tosiaan aamupalaa hirveästi syönyt, ja kello on 11:15. Okei, tässä näkyykin tää päivän lounas ja makrot näkyy tossa. Siitä oikein hyvät setit. Pikkasen tekee mieli makeeta. Ja on kesä tälleen, niin yksi tämmönen ampperi tästä. Tässä on se reilu 80 kaloriakin vaan, että ei oo kauhean paha. Sitten pelasin pikkasen formulaa ja sen jälkeen kuitenkin päikkärit. Alan kyllä pikkuhiljaa epäillä, että onko tässä mitään järkeä tässä dietissä, kun väsyttää niin perkeleesti koko ajan. Nukun 2 tunnin päikkärit, vaikka on nukkunut yöllä sen 8 tuntia. Mutta ei siinä. Okei, eli näistä aineksista rakentuu tosiaan toi mun pre-workoutti, tai siis ihan vaan ruoka, minkä vedän ennen reenejä. Yritän tehdä sellaisen suht kevyen, mutta niinku ravintorikkaa. Tuommoinen kauneus on sitten toi vähän kananmunaa päälle, mutta en nyt tiedä kuinka kevyt toi sitten loppujen lopuksi onkaan. Se on kai yksi nokko sit juoda, kun ei muutenkaan energiaa näytä kauheasti olevan. Okei, nyt lähden treeneihin tästä. Tosiaan 2 tunnin lajitreeni tänään ja suht raskas tulee olen todennäköisesti, mutta saa nähdä miten jaksan. Että nyt on kuitenkin ihan hyvä vireystila, mutta nyt treeneistä kävin uimas, kävin myös suihkus. Nyt sitten kehohuoltoa ja sen jälkeen syön vielä jotain iltapalaa. Yllättävän hyvin oli energiaa treeneissä. Varmaan johtuu siitä kofeiinista ja ihan hyvän ruoverin kuitenkin ennen treenejä ja silleen, mutta nyt on kyllä taas aika kova nälkä, että katsotaan mitä syön. Ja iltapalan toimii tosiaan tämmöiset setit tällä kertaa, eli noi pannukakut ja sitten toi lasagne tosta, noi pannukakut aivan taivaallisia, ja tässä näkyy noi kaikki makrot. Ja loppuun mä kerron vielä, että minkä takia mä syön tälleen ja mitkä on mun tavoitteet tämän syömisen kanssa. Eli mä tosiaan pyrin pitää tommosen suht tasapainoisen ruokavalion, jota mä pystyisin noudattamaan niin kuin mahdollisimman pitkään, että se olisi kuitenkin tarpeeksi silleen rento, että ei ole mitenkään liian tiukka, että sitten tulisi sellaisia päiviä, että on hirveät cheat mealit ja vedät joku 2 lautasellista pizzaa ja tälleen, että
olisi niitä herkkuja ja muita silleen niin kuin tasapainoisesti ympäri viikkoa, että pysyisi kuitenkin se semmoinen tietynlainen balanssi siinä. Sitten mä oon saanut TikTokissa jonkin verran palautetta, että mä syön liikaa proteiiniä, niin kuitenkin noin makrot, mitä mä oon merkannut, niin on vähän sinne päin, ja ehkä niissä esim. ChatGPT on laittanut vähän ylimääräistä, että ei ehkä ole ihan niin paljon proteiinia kuitenkaan. Mutta mä kuitenkin nyt varsinkin off-seasonilla urheilen todella paljon. Vähintään sen 2 kertaa päivässä on treeni. Että siinä kyllä kuluttaakin tosi paljon ja se tarve sille energialle on tosi suuri. Mutta tietysti proteiini ei välttämättä liiallisesti ole se paras lähde siihen. Ja tällä hetkellä nyt kesän aikana mun on ollut tavoitteena polttaa pikkusen rasvaa ylimääräistä. Olisin kentällä nopeampi ja muutenkin näkyisi absit, tällä ei olisi varmaan näköinen. Mutta nyt varmaan tässä kun kausi lähtee, niin alan taas vähän syömään pikkasen enemmän ja tommonen niin kuin lean bulkki alkaa siitä sitten. Jos pidit videosta, niin pistä kanavatilauksen, kommentoi alle, että mikä mun ruokavaliossa on pielessä, jos siltä tuntuu. Otan myös parannusehdotuksia kyllä todellakin vastaan. Ja ei kai mulla muuta tänään, se olisi moro.